Marko ja Saara. Lahti. Sibeliustalo. Isot juhlat. Narikka. Marko seisoo takkijonossa ja näkee Saaran vähän kauempana. Saara nauraa jollekin työkaverille. Toisten katse muistuttaa, että kumppani ei ole vain kotona oleva puoliso. Mitä Marko tuntee? Hän tunnistaa halun ennen kuin ehtii tunnistaa mustasukkaisuuden. Hän katsoo Saaraa hetken toisen ihmisen silmin. Ei äitinä, ei puolisona, vaan naisena, joka nauraa jossain vähän hänen ulottumattomissaan. Ja sitten takapenkillä Marko kysyy ihan rauhallisesti. Mistä te oikeastaan puhuitte? Tämä on Se yksi ajatus podcast. Minä olen Aino. Ja minä, Lauri. Idea on yksinkertainen. Etsitään kirjasta sen ydin, testataan sitä tavallista suomalaista arkea vasten ja muotoillaan siitä yksi käytännössä toimiva ajatus. Tänään haetaan Se yksi ajatus. Kirjasta Mating in Captivity. Esther Perel. Mua kiinnostaa tässä yksi tietty sekunti. Se hetki, kun toinen taas näkyy vähän omana ihmisenä. Ja ensimmäinen reaktio on ottaa se heti jotenkin haltuun. Niin. Ei vihamielisesti. Enemmän aikuisesti ja järkevästi. Just se on vaarallista. Mennään siihen. Mutta mä avasin tämän nyt vähän varovaisemmin kuin viimeksi. Miksi? Koska tästä kirjasta tulee helposti sellainen olo, että kohta joku sanoo sanan kipinä liian innokkaasti. Tai mysteeri. Tai oma aika. Ja heti väsyttää. Joo. Mutta Perel ei oikeastaan kirjoita pinkkikirjaa. Ei ollenkaan. Kuka tän on kirjoittanut? Kerro vähän. Esther Perel on pari-, perhe- ja seksuaaliterapeutti. Hän kirjoitti tämän vastaanotolta käsin paljon eri kulttuurien parien keskeltä. Ja hän näki koko ajan saman jutun. Pareja, joilta rakkaus ei ollut kadonnut. Halu oli. Eli ne rakasti toisiaan. Ne rakasti toisiaan aidosti. Ja silti jokin eroottinen oli lakannut liikkumasta. Se on aika eri lähtökohta kuin että annetaan parille uusi temppu. Mitä sulle jäi päähän, kun luit? Yksi väite ennen kaikkea. Perel sanoo, että pitkässä suhteessa halu ei kuole välttämättä siihen, ettei rakasteta. Se voi kuolla siihen, että rakkaus onnistuu tekemään toisesta niin turvallisen ja tutun, jotenkin omaksutun, ettei häntä enää näe erillisenä ihmisenä. Sano toi vielä, koska sinun jotain nurinkurista. Sä sanot, että rakkaus ei epäonnistu, vaan onnistuu. Ja se voi olla ongelma. Kärjistäen. Halu on liikettä kohti toista. Jos toinen on jo kokonaan tässä, aina saatavilla ja aina selitettävissä, niin se liike katoaa. Perelin sana tälle perusristiriidalle on mating in captivity. Sitoutunut suhde antaa turvaa ja voi samalla vangita sen elävyyden, jota se kaipaa. Niin, ja hänellä on tähän muitakin sanoja, jotka ovat vähän vaikeita sanoa suomalaisessa keittiössä. Eroottinen älykkyys. Juuri se. Kuulostaa kurssilta, jonne en menisi. Mutta hän tarkoittaa sillä kai sitä, että halu ei ole vain rakkautta tai toimivaa arkea. Siinä on mielikuvitusta, leikkiä, omaa sisäistä maailmaa, kaikkea vähän epäjärkevää. Ja sitten on kolmannen varjo. Se, että toisten katse tai mahdollisuus, että joku muu näkee sun kumppanin, muistuttaa, ettei hän ole kokonaan sun. Okei, sanasto riittää, ei tehdä tästä tenttiä. Ei tehdä. Mutta juuri siksi tämä osuu. Suomessa hyvä parisuhde kuvataan helposti niin, että kaikki toimii. Vuorot, ruuat, luottamus, rahat, hiljainen yhteisymmärrys. Ja jos Perel on oikeassa, sama lista voi olla sekä kaunis että eroottisesti köyhä. Mä sanon suoraan, mitä mä toivon tältä. Mä toivon, että tämä antaa luvan. Että jos hyvässä suhteessa halu on hiipunut, sen ei tarvitse heti tarkoittaa, että rakkaus on rikki, keho on rikki tai joku on mokannut. Se on kirjan lupaus aika puhtaana. Halu voi tarvita enemmän erillisyyttä ja omaa maailmaa. Tilaa myös. Se on lohdullinen lupaus, melkein liian lohdullinen. Katsotaan, mitä siitä jää, kun se laitetaan oikeaan iltaan. Otetaan heti konkreettinen. Aada ja Elias. Matin kylä, pieni vauva. Kello on 11 illalla. Sängyssä on imetystyyny, vaippapaketti, 2 tuttia ja itkuhälytin. Aada istuu sängyn reunalla tyyny sylissä. Elias seisoo keittiön ovella, tuttipullo kädessä, ja ne kuiskaa toisilleen. Ihan hellästi, koska ei haluta herättää. Mitä ne kuiskaa? Otat sä sen kello 6? Joo, mä otan. Ota sä yövuoro. Se on lämmintä. Ne toimii kuin tiimi, eikä kumpikaan tee mitään väärin. Ja tämä on Perelille olennainen kohta. Kirjan mukaan tässä sängyssä on nyt 2 ihmistä, jotka rakastaa toisiaan ehkä enemmän kuin koskaan. Mutta se pari on peittynyt vanhemmuuteen. Koska sängystä on tullut hoitopiste. Niin. Ja se ei silti kuulosta synniltä. Se kuulostaa vain arjelta. Perelillä on tähän aika suora työkalu. Vanhemmuus pitää joskus rajata pois parin tilasta. Jossain pitää olla hetki, jossa nämä 2 eivät ole ensisijaisesti äiti ja isä. Tässä kohtaa mä alan olla varuillani. Miten niin? Koska rajatkaa vanhemmuus pois kuulostaa siltä, mitä sanoo ihminen, joka ei ole ollut siinä sängyssä. Tosi hieno ajatus, jos kukaan ei ole nukkunut 3 tuntia pätkissä. Mä ymmärrän. Mutta Perel ei sano vain, että hankkikaa aikaa. Hän sanoo, että Aada ja Elias eivät enää katso toisiaan muuna kuin hoivan ja logistiikan kautta. Se toisen oma elämä on hävinnyt näkyvistä. Odota. Tää pitää sanoa tarkemmin.
Ei ongelma ole vain, ettei niillä ole tuntia kahdestaan. Kyllä ne voi mennä vaikka kävelylle, mutta siinä kävelylläkin ne puhuu vauvan rytmistä. Koko parin sisältö on alkanut kiertää yhden pienen ihmisen tarpeita. Niin, tässä kohtaa ajatus on vasta tällainen. Halu tarvitsee, että toinen on yhä oma ihminen. Ei pelkkä rooli yhteisessä arjessa. Joo, se ei ole vähemmän läheisyyttä. Se on, että läheisyys on muuttunut niin käytännölliseksi, että oma ihminen katoaa sen alle. Tämä tuntuu oikealta, mutta se on myös surullinen, koska kukaan ei tehnyt mitään väärin. Ei niin. Vauva vaan on niin iso asia, että se vie koko tilan. Jos ajatus on nyt, että halu tarvitsee toisen pysymistä omana, otetaan tilanne, jossa toinen oikeasti näkyy omana. Hanna ja Jukka. Serkun häät, Kajaani, Sokoshotelli. On yö, ne on tullut huoneeseen. Korkokengät on lattialla, bileet oli kivat ja huoneessa on se pieni hiljaisuus. Perelin kapeimmalla luennalla tämän pitäisi olla vaikea kohta. Nämä on olleet yhdessä 15 vuotta. Turvallinen, tuttu, kaikki tiedossa. Turva vaimentaa. Niin sen pitäisi mennä. Mutta nyt tapahtuu jotain muuta. Hanna sanoo ääneen jonkun oudon toiveen. Ei mitään dramaattista. Vain sellaisen lauseen, jota hän ei ole ennen sanonut. Ja saa viettämään Perelin puolelle. Vien. Tässä kohtaa Perel on mun mielestä vahva. Hän sanoo, että halu tarvitsee mielikuvitusta ja asioita, joita ei heti arvioida järkevyyden kautta. Se on sitä eroottista älykkyyttä. Kyse on kyvystä antaa halun olla vähän outo. Okei, Hanna sanoo oudon toiveen. Mitä Jukka tekee? Ensin Hanna katsoo Jukan kasvoja. Siinä on ihan pieni tarkistus. Teinkö mä juuri itsestäni naurettavan? Tuo on todella pieni hetki. Ja Jukka ei tee siitä vitsiä. Eikä hän ala toteuttaa sitä heti projektina. Hän ei sano, että hyvä, tehdäänpä suunnitelma. Hän vain ottaa sen vastaan, hiljaa. Ja se vastaanotto tekee huoneeseen tilaa, jota siellä ei ollut hetkeä aiemmin. Nyt mä väitän vastaan. Koska tämän piti olla Perelin mukaan juuri turvan ongelma. Liika tuttuus sammuttaa. Ja nyt sä sanot, että tuttuus teki sen mahdolliseksi. Sanon. Ja mä puolustan tässä Pereliä sua vastaan, vaikka näyttää siltä, että mä puolustan häntä vastaan. Miten se toimi? Hanna ei olisi voinut sanoa sitä kenelle tahansa. Se olisi ollut liian paljas. Se toive on niin kömpelö, että sen voi sanoa vain ihmiselle, jonka edessä ei heti putoa mihinkään. Turva ei ollut halun este. Se oli se ehto, jolla se pääsi näkyviin. Eli Perelin väite pitää, mutta se pitää tarkentaa. Juuri niin. Ei läheisyys sinänsä tapa halua. Läheisyyden laji ratkaisee. Läheisyys, joka täyttää kaiken ja tekee toisesta roolin, latistaa. Läheisyys, joka kestää kömpelön ilman pilkkaa tai korjaamista, voi avata. Mä pidän silti kiinni yhdestä. Perel korostaa välimatkaa. Jukan hiljaisuus ei ole välimatkaa. Se on melkein läsnäolon huippu. Se ei ole välimatkaa. Se on tilaa. Ne ei ole sama asia. Jukka antoi Hannan toiveen olla Hannan. Se ei muuttunut heti yhteiseksi asiaksi. Mä en ole varma, ostanko tota eroa. Jos on tilaa eikä välimatkaa, niin Mulle se muuttuu nyt näin. Turvallinen läheisyys voi antaa toisen omalle luvan näkyä. mä en ole vielä ihan mukana. Hyvä. Mutta ehkä se kantaa myös sen Matinkylän sängyn. Siellä läheisyys ei antanut omalle tilaa. Se muutti molemmat rooliksi. Ja tässä mun täytyy sanoa jotain, koska mä huomaan itsessäni juuri nyt jotain nolostuttavaa. Sano. Mä olin puolustamassa tuota. Ja mun seuraava lause oli, että sitten siitä toiveesta pitäisi pystyä puhumaan ja sopimaan yhdessä, miten sen kanssa. Ja mä pysähdyin. Kuulitko sä, mitä mä tein? Kerro sä. Mä sain juuri kirjalta luvan ajatella, että toisessa saa olla joku oma outo juttu. Ja mun ensimmäinen refleksi oli tehdä siitä yhteinen. Puhua se auki. Sopia se turvalliseksi. Ottaa Hannan oma toive ja tehdä siitä pariprojekti. Sä halusit siitä kuitin. Mä halusin siitä kuitin. Että okei, tämä on nyt käsitelty, tämä on turvallista, kaikki tietää missä mennään. Ja se on juuri se liike, joka voi tappaa sen. Sä otat oudon toiveen, joka eli siinä, että se oli vähän tavoittamaton, ja teet siitä sovitun asian. Sä huomasit sen kesken vastalauseen. Huomasin. Ja se kammottaa vähän, koska olisin vannonut, että mun tapa hoitaa suhdetta puhumalla on se hyvä tapa. Se on hyvä tapa moneen. On. Mutta ei ehkä kaikkeen. Tämä ajatus ei enää riitä muodossa, turva antaa luvan. Mikä siihen pitäisi lisätä? Onko se enemmän, että halu tarvitsee toisen oman, mutta sitä omaa ei saa heti ottaa yhteisen haltuun? Kuulostaa kömpelöltä. Ottaa yhteiseen hallintaan. Niin. Se varoittaa mua enemmän kuin neuvoo ketään. Mä jäin miettimään sitä hotellihuonetta ihan väärästä syystä. Mitä? Sitä minibaarin hinnastaa. Se laminoitu lappu pöydällä. 3 euroa suolapähkinät, 7 euroa pieni konjakki. Ja sä tuijotat sitä, kuin siinä ratkeaisi joku taloudellinen moraalikysymys. Täysin vakavana. Korkkarit lattialla, ja mä mietin, kannattaako ottaa vissy vai juoda hanasta. Se on kyllä aika tarkka juhlan jälkeinen ihminen. Se oli melkein romanttinen hetki, mutta Excel ehti ensin.
Toi antaa näkyä ei ota hallintaan kestää lämpimässä huoneessa. Mutta entä kun sama erillisyys tuntuu uhkalta? Marko ja Saara. Lahti, Sibeliustalo, isot juhlat. Narikka. Marko seisoo takkijonossa ja näkee Saaran vähän kauempana. Saara nauraa jollekin työkaverille. Ja tässä on se, mitä Perel kutsuu kolmannen varjoksi. Toisten katse muistuttaa, että kumppani ei ole vain kotona oleva puoliso. Mitä Marko tuntee? Hän tunnistaa halun ennen kuin ehtii tunnistaa mustasukkaisuuden. Ihan konkreettisesti. Hän katsoo Saaraa hetken toisen ihmisen silmin. Ei äitinä, ei puolisona, vaan naisena, joka nauraa jossain vähän hänen ulottumattomissaan. Kirjan mukaan tämä on melkein täsmäosuma. Marko näkee Saaran taas erillisenä. Niin. Saara palautuu hetkeksi omaksi maailmakseen, ja se tekee hänestä haluttavan. Ja sitten ne menee taksiin. Sitten ne menee taksiin. Ja tässä se kääntyy. Marko kysyy takapenkillä, ihan rauhallisesti. Mistä te oikeastaan puhuitte? Tuo on pahempi kuin riita. Niin on. Mä kuulen sen äänen heti. Ei hän huuda. Ei syytä. Mutta kysymyksen alla on yritys saada se äsken nähty Saara takaisin. Kokonaan omaksi. Tehdä siitä erillisyydestä taas jotain, minkä Marko tietää. Tässä mä en enää pysty puhumaan välistä pelkkänä kauniina asiana. Kerro. Mä olen puolustanut Pereliä niin, että halu tarvitsee välin. Ja se kuulostaa siistiltä. Pidetään väli, katsotaan toista etäältä, annetaan toisen olla oma. Niin. Mutta taksi näyttää, että sama väli, se sama sekunti, jossa Saara oli oma, on myös se sekunti, jossa Markon tekee mieli ottaa se haltuun. Halu ja kontrolli syntyvät samassa kohdassa. Liian lähellä toisiaan. Siinä ei ole mitään pitkää harkinta-aikaa. Marko haluaa Saaran juuri siksi, ettei Saara Joo. ollut hänen hallussaan. Ja heti perään hän yrittää saada hänet hallintaan. Tässä kirja joutuu ahtaalle. Mitä Perel sanoisi Markolle taksissa? Hän sanoisi varmaan, että kolmannen varjo muistuttaa Saaran erillisyydestä. Ja siinä hän on oikeassa. Mutta kirja ei mun mielestä erota tarpeeksi ajoissa sitä hetkeä, jossa kipinä muuttuu valvonnaksi. Se raja menee ehkä siinä, missä erillisyyttä aletaan varmistaa. Kun kysymys ei ole enää kiinnostusta, vaan palauttamista. Saara takaisin siihen muotoon, jonka Marko kestää. Nyt tämä ajatus kiristyy kunnolla. Se väli, jota halu tarvitsee, ei ole väline. Niin. Sillä sekunnilla, kun alat käyttää sitä saadaksesi toisen tuntumaan haluttavalta tai turvalliselta, olet jo tehnyt siitä hallintaa. Ja huomaa, miten nämä liittyy. Minä hotellihuoneessa olisin sopinut Hannan oudon toiveen turvalliseksi. Marko taksissa kysyy Saaran takaisin tietoonsa. Eri ääni, sama liike. Molemmissa yritetään ottaa haltuun se erillisyys, jota halu tarvitsee juuri siksi, ettei se ole hallussa. Ja mä myönnän, en olisi halunnut mennä tähän. Tykkäsin siitä, että väli on puuttuva muuttuja. Lisätään sitä suhteeseen, niin asia paranee. Mutta ei sitä voi lisätä kuin uuden hyllyn. Ei, se on jotain, mikä täytyy jättää olemaan. Niin, Se on paljon vaikeampaa. okei. Nyt me ollaan aika lähellä. Mikä se on paljaimillaan? Halu tarvitsee erillisyyttä, jota ei voi ottaa haltuun. Joo, toi pitää Aaren ja Eliaksen. Siellä oma ihminen peittyy roolin alle. Se pitää Hannan ja Jukan, koska Jukka ei ottanut toivetta haltuun. Ja se pitää Markon taksissa. Se kysymys kuulosti rauhalliselta, mutta se oli käsi erillisyyden ympärillä. Okei. Mikä on se yksi ajatus? Se tuli jo melkein valmiina. Sano se vielä. Halu tarvitsee erillisyyttä, jota ei voi ottaa haltuun. Joo, lyhyt. Ei kuulosta ohjalta. Eikä se lupaa ratkaisua. Se vain näyttää kohdan, jossa oma käsi on jo menossa. Kokeillaan sitä vielä yhdessä pienessä kohdassa. Se yksi ajatus ihmissuhteisiin kirjasta Mating in Captivity on: halu tarvitsee erillisyyttä, jota ei voi ottaa haltuun. Toinen tulee sunnuntai-iltana kotiin kavereiden viikonlopusta. Takki on vielä päällä, kassi jää eteiseen puoliksi auki. Ja hän alkaa kertoa jotain pientä juttua, jossa sä et ollut mukana. Niin, hän nauraa jollekin, jonka taustaa sä et tunne. Hetken aikaa siinä eteisessä seisoo ihminen, jolla oli viikonloppu ilman sua. Ja sun suussa on jo kysymys valmiina. Oliko se yksi tyyppi siellä? Se voi kuulostaa kevyeltä, mutta sä huomaat, että et kysy saadaksesi jutun jatkumaan. Sä kysyt, jotta se maailma tulisi vähän sun tietoon. Jos kysyt sen siitä kohdasta, juttu katkeaa. Hän riisuu takin ja alkaa purkaa kassia. Jos et kysy, se nauru saa olla hetken hänen. Ja hän jää siihen eteiseen vähän omanaan, vaikka on kotona. Halu tarvitsee erillisyyttä, jota ei voi ottaa haltuun. Siinä oli se yksi ajatus. Se takki eteisessä on inhottavan tarkka kuva. On.
Ja ehkä hyvä, ettei tästä tullut harjoitusta. Jos tämä jakso jäi kiertämään, tilaa se yksi ajatus, jaa se yhdelle ihmiselle ja jätä arvio. Se auttaa muita löytämään podcastin. Kuullaan.